Joo, tässä taas. G7-ryhmä yrittää kieltää kullantuonnin Venäjältä. Eli tässä olisi päätöstä oliokarkkeja ja Venäjää yleensäkin vastaan taloudellisesti, koska Venäjä on kohtalaisen iso kullantuottaja, ymmärtääkseni kolmanneksi suuri maailmassa tällä hetkellä sinänsä. Että tässä on kohtalainen isku tuloihin ainakin paperilla. 10 miljardia dollarien tulot, josta Venäjä saa niin kuin, no, sotakoneelle niin kuin energiaa, niin sitä yritetään katkaista. Eli tässä tapauksessa kultaa yritetään estää, ettei se pääsisi markkinoille. No, ihan hyvä yritys tietyllä tavalla. Voihan se jossain määrin toimia tietynlainen tulppa laitettu ja pato tässä tapauksessa Venäjän kultavirralle. Mutta ongelma on vaan, kultavirta on aika vahva ja se löytää kyllä jotain kautta niin kuin reittisä markkinoille. Yleensä veikkaa, että Kiinan ja Intian kautta etupäässä. Tosin muutkin maat kyllä ottaa. Yleensä ne on sen verran vahvoja, jolle länsimaat ei voi mitään tai jotka uskaltaa länsimaita vastaan mennä merkittävästi. Ja tämähän itse asiassa antaa pientä viittaa, mitä tulevaisuus voi tehdä oikein, mitä tulevaisuus voi tuoda tullessa. Tässä aiempina vuosina Venäjä on ostanut valtavia määriä kultaa viime vuosina. Se osti sitä merkittävässä määrin, eli varautuakseen kai taloudelliseen sotkuun tai muihin vastaaviin arviointiin. Mutta mitä jos se oli oikeasti tähän sotaan varustautumista? Ja muutama muukin maa on maailmasta tehnyt tätä. Kiina on yksi niistä, eli sillähän on vallantavoittelua Taiwania ja koko itäisen Aasian suhteen. Tai oikeammin koko maailmankin suhteen. Toinen on myös Turkki, joka on myös kerännyt kultaa, ja viime aikoina se yrittää saada kansalaisiltaan sitä, että antakaa kansalaiset valtiolle kulta, mikä voisi mennä pieleen. Eli tässä on hieman viitteitä, että niin, ehkä nämäkin maat oikeasti on jotain tekemässä. Kun Venäjä teki aiemmin ja nyt ollaan sodassa, niin jotain voi olla oikeasti tekemässä. Mutta katsotaan nyt, miten tämä kullan torppaaminen oikeasti toimii. Veikkaan, että alussa näyttää hyvältä, mutta niin kuin sanoin, esimerkiksi ne Kiina ja Intia luultavasti ostelee sitten Venäjältä kultaa, niin kuin Intiakin tekee, ostaa öljyä ja muita vastaavaa. Sitten merkillisesti intialainen öljy niin kuin ostetaan Eurooppaa ja Amerikkaa. Niin, Intia myy sitä. Että näinköhän intialainen kultakin on tulossa markkinoille. No, kiinalaiset varmaan pitää kulla itsellään sinänsä. Eli tässä nyt yritetään saada jollain tavalla vähän kultaa taottua, tai miten nyt, ja estettyä sen tuloa. Tässä on mainintoja, että Argentiina, Etelä-Afrikkaa ja Intia ja Indonesia ja Senegalia pyritään niin kuin ottamaan mukaan. Mutta vain Argentiina ja Indonesia on tuominut Venäjän hyökkäykset. Muut on äänestänyt tyhjää. No, mitä siitä voi päätellä? Ne on liian riippuvaisia ja katsoo, että tästä Venäjän konfliktista voi hyötyä, koska geopoliittisesti ei se ole Venäjän hyökkäys, on niille uhka. Tai millään tavalla, että ne voi rauhassa tätä tehdä. Eli tämän G7-ryhmän kullan patoaminen, no, ehkä se jollain tavalla vaikuttaa Venäjän oliokarkkia vientiin, mutta ei se kultavirtaa pysäytä. Eli, no, verta jälleen tulee kullan pinnalle, mutta ei ole ensimmäistä kertaa historiassa. Katsotaan, miten tässäkin käy. Itse pidän vähän, no, ainakin jonkinlainen yritys, mutta en nyt usko, että kovin hirmuisesti vielä vaikuttaa. Tässä kaikki. Jatkuu.